Tervehdys ja tervetuloa uuden videon pariin. Vuonna 1998 Tampa Bay Lightning käveli varaustilaisuudessa stadionille ja olivat valmiita huutamaan ykköskierroksen ykkösnimenä Vincent Lecavalierin. Hän on todella tärkeä hahmo, mitä tulee Tampa Bay Lightningiin, koska hän oli yhtiä suurimpia kiviä siihen, minkä takia Tampa Bay Lightning sitten voitti mestaruuden vuonna 2004. Myös Vincent Lecavalieri pidetään yleisesti seura-ikonina, mitä tulee Tampa Bayhin, todella vaikutusvaltainen, hyvä pelaaja. No minkäs takia mä tulen tänne näin kertomaan teille jotain asioita melkein 30 vuoden takaa, minkä jokainen periaatteessa tietää. Mä tulin kertomaan teille sen, että se draft-pikki, minkä Tampa Bay käytti varatakseen Vincent Lecavalierin, ei ollut heidän oma. Se on minun tietääkseni ainut kerta. Voitte korjata minua, kun lähihistoriassa treidissä on tapahtunut se, että ollaan vaihdettu ykköskierroksen ykkösnimi. Korjatkaa, jos mä oon väärässä, mua kiinnostaa tämmöistä asiat. Mutta hei, nyt mennään itse tähän aiheeseen. Eli siis Florida Panthers hieroi käsiään yhteen ja toivoi San Jose Sharksilta pelaajaa nimeltä Viktor Kozlov. No, kukas tää Viktor Kozlov on? Viktor Kozlov on San Jose Sharksin ykköskierroksen varaus numero 6 vuodelta 1993. Hän on tällä hetkellä 50-vuotias ja hän on totta kai siis venäläinen, niin kuin varmasti jokainen sen nimestä jollain tavalla osaa arvella. Hän edusti San Jose Sharksia ihan sieltä alkuvuosilta 95 ihan sitten tuonne vuoteen 98, jolloin hänet sitten treidattiin kesken kauden Florida Panthersiin. Paras kausi, mitä hänellä oli Floridan paidassa, niin oli tuo 99-2000, kun hän pisti 80 peliin 70 pojoa taululle. Se riitti siihen, että Florida pääsi pelaamaan playoff-kiekkoa. Ja se olikin ainoa kerta, kun playoffeihin mentiin Viktor Kozlovin kanssa. Hän edusti Florida Panthersia vuoteen 2004. Eli suht monta vuotta. Ja pääsivät vain kerran playoffeihin. Ja hauskintahan on se, että ne playoffit katkesi aika nopeasti, mitään Florida hävisi ihan 4-0 sylkylukemin. Kozlov sitten treidattiin myöhemmin New Jersey Devilsiin ja siitä saatiin vaihdossa Florida Panthersiin Christian Berglund ja Viktor Ushevaktov, just se. Ja tosiaan Florida sai mitä halusi. He saivat Viktor Kozlovin. Ja vastapalveluksiksi he saivat antaa pois Dave Laurin ja ykköskierroksen varauksen. Eli mä kerron teille kokonaisuudessaan. Eli Florida Panthers sai tässä treidissä itselleen Viktor Kozlovin sekä 5. kierroksen varauksen, joka oli Jaroslav Spacek. Ja sitten taas San Jose sai itselleen ykköskierroksen ja Dave Laurin. Tämä ykköskierros on todella tärkeää muistaa tässä vaiheessa. Eli se on alkuperäisesti Florida Panthersin ykköskierros, joka siirrettiin sitten San Joseen. Ja jostain syystä, miettikää mikä maailma voisi olla tällä hetkellä. San Jose Sharksissa olisi mahdollisesti Vincent Lecavalier. Mutta ei. Nimittäin myöhemmin tämä kyseinen trade tapahtui Tampa Bay Lightningin ja San Jose Sharksin välillä. Eli San Jose Sharks lähti tavoittelemaan sitten tämmöistä pelaajaa kuin Brian Marchment. Ja mukana tuli myös sitten David Shawn. Sekä myös ykköskierroksen pikki, joka oli numero 2. Tämä pikki myöhemmin siirtyi muualle. Te varmaan osaatte arvata minne, koska tämä pikki käytettiin varatakseen pelaajan nimeltä David Legwand. Tietäjät tietää. Hän on todella iso seura-ikoni siinä organisaatiossa
mihinkä häneen tuo ykköskierros käytettiin myöhemmin. Mutta tosiaan Tampa Bay sitten sai tässä treidissä itselleen Andrei Nazarovin ja ykköskierroksen varauksen. Okei, mua rupesi kiinnostamaan, kuka on Brian Marchment. Hän on siis alun perin draftattu vuonna 1987 ykköskierroksella numero 16 Winnipeg Jetsiin. Kyseessä on tämmöinen vähän voimakkaampi taklaaja. Ja tosiaan pisteellinen nerohan hän tämä ei ole. Nimittäin Winnipegissä paras pistekausi meni siihen 20, anteeksi unohtakkeen. Paras pistekausi Winnipegissä meni 4 pisteeseen. Hänet siirrettiin Chicagoon ja siellä sitten paras saldo oli 20 pistettä. Jonka jälkeen hän meni Edmontoniin ja Edmontonissa paras saldo oli sitten 18 pistettä. Josta hän sitten Tampa Bayn kautta kiersi tuonne San Jose Sharksiin, jossa hän teki elämänsä parhaimmat pisteet vuonna 2001-2002 22 pisteellä. Mutta nämä taklaukset on nämä taklaukset, kun penalty minutsit on huikeaa, koska siellä on 200 minuutin kausia. Se on aika paljon. Mutta tosiaan San Jose, kun hän siirtyi, niin vuonna 1998, niin hän lopetti oman pelaajauransa alle 10 vuotta myöhemmin. Eli silleen niin kuin hirveän iso voittohan tuo ei ollut. Ja sitten tuo David Shawn, mä en tiedä, onko hän ollut sitten semmoinen niin kuin iso pyörä, mitä tulee sitten siihen tradeen. Itse nimi ei kerro mulle mitään. Mutta siis David Shawn pelasi tämän mukaan siis Tampa Bayssa viimeiset uransa pelit. Elikkä tämän tiedon mukaan David Shawn ei pelannut San Josessa peliäkään vuoden 1998 jälkeen, koska hän siirtyi sen jälkeen pelaamaan Las Vegas Thunderin IHL:ssä sekä lopetti uransa vuonna 2001 Chicago Wolvesihin IHL:ssä. Joten mä en ymmärrä, kai siinä on ollut jotain järkeä. Mutta siis Tampa Bay sai itselleen ykköskierroksen numeron ja siitä numerosta syntyi sitten Vincent Lecavalier. Ja tosiaan se, joka ei tiedä, niin aiemmin puhuttiin sitä toisesta pikistä, mikä tuossa tradeissa meni toiseen suuntaan, eli tämä David Leguanin pikki. Niin tosiaan San Jose Sharks siis teki tradein Nashville Predatorsin kanssa. Nashville lähetti toiseen suuntaan ykköskierroksen varauksen, joka oli numero 3, nimeltä Brad Stuart. Ja sitten kakkoskierroksen varauksen, josta myöhemmin kuoriutui Jonathan Cheechoo. Toiseen suuntaan matkasivat sitten ykköskierros ja kolmoskierros. Eli ykköskierroksen kakkospikki on David Leguan ja kolmoskierros on sitten tuo Geoff Koch. Tämä on hauskaa faktaa, koska kun mietitään, niin kokonaisuudessaan tuo drafti, mikä oli, niin ykköskierroksen ykkösnumero Vincent Lecavalier on treidattu numero. Nashville Predatorsin David Leguan numero 2 on treidattu sekä myös San Jose Sharksin kolmospikki Brad Stuarts. Hänkin on treidattu. Eli kaikki 3 ykköspikkiä vuodelta 1998 on alun perin ollut jonkun toisen joukkueen ykköspikkejä. Jännää faktaa, kun miettii.